Moi. Tässä on 4 jätkää. 1, 2, 3 ja kaikki on ihan jätkiä. Ja tässä nämä jätkät on rosvoja. Ja he menee ryöstelemään tänne kaupunkiin. Nämä menee tänne kaupunkiin. Tää eka rosvo menee tänne alas. Ryöstää hopeeta. Tää toinen menee tähän päälle. Ryöstään kultaa. Sitten tää kolmas jätkä menee tänne ihan yläkerrokseen. Ryöstään timantteja ja jalokiviä. Sitten tää yksi jätkä tässä. Se menee jää tähän vartioimaan, että jos poliisit tulee, se osaa varoittaa näitä muita. Sitten tästä tulee poliisit. Ja poliisit ei huomaa tätä ystä. Ja tää yksi huijas poliiseja ja sai nää kaikki 4 jätkää niin lähteen. Eikö se ollut hieno temppu? Kiitos!